Keihäs taakse, veto on kova ja nyt on pitkä, nyt on todella pitkä heitto! Oi mikä heitto! Julius Jego tekee kyllä aivan uskomattoman täräyksen kolmannella kierroksella. 93-metrinen Julius Jego, oi hoho! Mikä? Aivan käsittämätön kaari. Se on lähes 93-metrinen. 92, 72. Tyrmäys. Aivan käsittämätön kaari Julius Jegolta. Ja mahdollisuudet varmasti tälläkin miehellä. Abdelrahman täällä parantanut jo kauden parastaan. 86.07. Viime vuonna ennätys 89.21. Egyptin jätti siitä ja lähtee todella vahvalla vedolla. Keihäs kantaa pitkälle ja nyt kantaa todella pitkälle 88,5 metriin. Siinä tuli tiukka kuitti nyt. Abdelrahman on äitynyt täällä linnunpesässä aivan mielettömään latinkiin ja hän saa heittonsa viimeisen päälle kohdalleen. Siitä lähtee ja tällä heitolla egyptiläinen siirtyy kilpailun kärkeen. Tero Pitkämäki viidentenä siis kilpailussa. Edellä Jego, Abdelrahman, Ruuskanen ja Röhler. Siitä vauhtiin, kiihtyvään vauhtiin ja Keihäs lähtee. Se nousee varsin korkealle tämä heitto. Miten kantaa loppuun asti ainakaan laha. Ja näin 87,5 metriä nähdäkseni. Ruuskaselle. Parantaa. Tero Pitkämäki onnistunut parantamaan jokaisella heitolla tässä loppukilpailussa. Siitä se lähtee. Varsin korkealle nousee. Nyt tulee Tero paremmin tuohon loppuun asti, että ne 85 on pikkusen tuossa lopussa pysähtynyt, niin huikeeta se onkin sanoa, kun mies heittää 85, mutta nyt on vauhti jatkuu paremmin tonne viivalle ja loppu kiihtyy. Saa ja saa vielä hyvää asentoakin tosta. Nyt on suomalaiset sitten siellä peräkkäin ja Ruuskanen tällä hetkellä poissa mitaleilta. Matkaa on se vajaa puoli metriä. Siitä Röhler viimeistä kertaa liikkeelle. Keihäs taakse. Aika hyvän näköinen kaari saksalaiselta lähtee. Älä nyt liikaa lennä. Ja sehän lentää. Nyt jännitetään kyllä Röhlerin heiton mittaa. Eli Pitkämäen pronssiheitto tällä hetkellä 87,64. Ja Röhler heittää päälle 87,5 metriä. Nyt tämä on kyllä Nitron paikka hiljalleen. 87, 41 ja nyt ovat sentit Suomen puolella ja Tero Pitkämäen puolella. Pitkämäki pysyy ja se on varma, että Suomeen tulee tänään keihäsmitali. Kumpi sen ottaa, Antti Ruuskanen tai Tero Pitkämäki, se on vielä auki. Sitten on Antti Ruuskanen kyllä niin kovan paikan edessä, että en tiedä mitä Antti tällä hetkellä miettii. Pielavvetinen on varmasti keskittynyt, on nähnyt mitä kilpaveljet ovat tänään aikaisemmilla heitollaan tehneet. 81-29 pitää Ruuskasen nyt sijalla 9 ja 8. tilaan vaaditaan päälle 83,07 kantava heitto. Nyt anna mennä Antti, kaikki peliin tässä kolmannella kierroksella. Aika hyvä potku on takana ja se on pitkä heitto! Se on pitkä heitto! Antti Ruuskanen 87 metrin päälle on nousemassa kilpailun kolmoseksi ohi Thomas Röhlerin. Ruuskaselta erinomainen veto ja ennen kaikkea jälleen se latingin pitäminen, se nupolin kestäminen Ruuskasella, miten aina se pitää, niin se pitää. Tossu pitää Mondolla ja pää pitää sitten, kun oikeasti paikka sen ratkaisee. 87,12 Antti Ruuskanen keihäskilpailun kolmospaikalle. On se kova sälli kyllä henkisesti. Se on, Antti aina syttyy siinä vaiheessa, kun häntä laittaa